Ja se on hippee. Lähettiin sitten nettimään niin pilkkipaikkoja, kun eihän tuolla Amerikkarviellä siellä ei ole lunta eikä jäätä. Nyt ollaan tultu jo semmonen 140 kilometriä länteen päin. Ja täällähän kato, ruppe on näyttämään ihan talverta. Lunta on ja näin poispäin. Mutta ei täälläkään vielä jäitä ole tarpeeksi, että päästäisiin pilkille, että jatkamme matkaa. Sanoinko mä äsken länteen päin? Joo, me ollaan kyllä menossa itään päin. Mutta kato, eipä siitä sen enempää. Noniin, arvasin. Mutta joo, ei mitään, palaillaan.